Ahaa. Ei. Tällaista vuokrattiin autot ja no appivanhemmat täällä käymässä. Lähdetään käymään Toronto Zoossa. Näitähän meillä käytiin Oulaisissa, kun kävi autokoulun, niin käytiin läpi just tällaisia tilanteita, että kun on useampi kaista samaan suuntaan ja niin ennakoiva ajo, niin se on tässä niinku tärkeää. Varsinkin kun Esa ja oikeinkin hyvin ennakoitava kuski. Äskenkin mentiin 7 kaistaa yli rimpsis vaan, että oli vähän kiirettä. Mutta kivaa täällä ajella näin, kun ei olla käyty ennen, niin näkee ihan uudenlaista Torontoa meille. Eläintarhassa ollaan. Vaikuttaa siltä, että tää on niin valtavan suuri tää alue, että tää ei päivässä ihan tällä porukalla kävellä. Ehkä pitää vähän valkata, käydä nyt ainakin Afrikan eläimiä katsomassa ja jotakin semmoista. Tuossa ei varmaan näy taustalla, mutta tuolla Girafeja on siellä. Jääkö mä näen tuolla taustalla? Katsotaan mitä kaikkia eläimiä täältä löytää. Keli suosi täällä on tosi hyvä, pikkusen tuulee. Ei ole liian kuuma. Mutta jos voi olla vielä. Voi. Juomapaikka. Tiikeri, ihan mielettömän hieno elukka. Tässä voi ilmeisesti nähdä kohtapuoliin Lion Keeperi, eli tää leijonien maalivahdin Pekka Rinteen. Ehdoton kohokohta. Harmaa karhu. Ai että se on hyvä. Jakkaavasta ollaan saatu vieraita Suomesta, eli just äiti ja isä ja Paavo ja Selina käymään. Ja saatiin jopa viime viikolla yksi treffi-ilta. 3 kuukauteen ainut ilta, päästiin ihan 2 ulos. Käytiin syömässä hyvin italialaisessa pizzeria se oli ja sitten Jorkdaleen sopimuksen. Käytiin vähän shoppailemaan. Samppa antoi käskyksi, että nyt etit vaan itsellesi vaatteet, älä mene edes sinne lasten vaateosastoon. Ja ollut mukava nähdä Torontoa, semmoista Torontoa, mitä me ei olla nähty. Että ollaan käyty vähän tän ydin Torontoon niin ulkopuolelta ollaan nähty, että mitä siellä on. Ja on ihan maaseutua, niin kuin Suomessa ajelisi, ei taloa missään. Peltoa ja mettää. No, meillä oli viikonloppuun autot ja sitten perjantaina käytiin eläinpuistossa ja sitten mentiin lauantai-aamuna startattiin tonne Niagaran putouksille ja sitä noin tuntia ajeltiin sinne. Siellä oli kyllä, ne oli hienot putoukset ja näyttävät. Melkoiset kuohut se sai aikaiseksi se putous. Niagaralla ollaan. Melko paljon vettä tulee näinkin kauaksi tänne. Kohina on kova. Kanadan puolelta näkee vähän paremmin nämä putoukset tuolla. Jengit on niin tuolla toisella puolella. Tuosta pääsee siltaa myöten Amerikan puolelle. Tuolla voi kastua tuolla laivalla. Mä luulen. Nää on niitä pakko nähdä juttuja varmaan. Kai. Pakolliset selfiet. Joo, hienosti onnistuu. Sisarselfie. Tästä nähdään vähän tältäkin puolen putousta. Kyllä se on niin pelottavan näköinen toi vesi. Se on niin voimakas. Ei hirveästi tarvitsisi yrittää edes uijattua. Miksei sinne voi mennä uimaan? Onko liian kovaa virtaa?
sitten saman tien kun autokerta on ja tänne suuntaan lähdettiin ajelle, niin ajateltiin ajaa sitten Buffaloon asti. Sitten ei enää tästä Niagaran Fallsilta kuin 40 kilometriä taas olla Buffaloon, niin hyvin yksinkertainen ja helppo mennä. Ja näin olemme Buffalossa. Tadam! Tullistakin päästiin läpi. Joo, taas oli pikku tenttaus käynnissä, mutta yllättävän helpolla päästiin. Nyt vähän helpommin tulee tuo englannin kieli, vaikka tuo American language meinas olla vähän haastava ymmärtää. Niin kuin olisi peruna ollut suussa sillä virkailijalla. Just juostiin Buffalon maraton tossa. Milan sylissä ja... Milan helposti meni tälleen kun reenannut sen verran paljon näkee. Kyllä. Ei sunnuntaina voisi jäädä juoksemaan. Mutta Ei jaksa. Ei. Tällä kertaa. Etsitään joku hyvä ravintola tälle Buffalosta. Eikä täällä luulisi olevan niin jotakin jonkinlaista Buffaloa tarjoa. Toivottavasti. Vain kauniin naisen kanssa voisi syödä jonkun kivan aterian ja nauttia. Joo. Hyvä ruokapaikan ehtiminen on yleensä niin hyvin yksinkertaista puuhaa. Nytkin me kierrettiin ehkä 3 korttelia ja käytiin kahdessa paikassa sisällä. Ja nyt me sitten löydettiin ehkä semmoinen... Yhdessä paikassa ei ollut 10 ihmisille paikkoja. Kiitos, minun ollaan nyt tässä semmoisen monimutkaisen ja haastavan ruokalistan edessä. Ja lapsille ei tunnu löytyvän sopivaa vaihtoehtoa, koska täällä ei myydä Happy Mealtä, vaan täällä niin kuin tyytyminen yksinkertaisimmillaankin nuudeleihin ja ne ei maistu. Mr. Big Macillekään ei maistu. Mutta ei mitään huolta, niin vaan saatiin tilattua. Joku meni alkupalalla, lapsille jaettiin eri nuudeleita, joista riisuttiin kaikki ylimääräinen, mitä niistä voi riisua. Ja nämä pidättäytyy tulseja turvallisessa kana, karri, jotain yhdistelmässä. Ja mä otin semmosen sörsseliankkaa, jossa on kaikkea mahdollista ja ankkaa. Mitä sitä nauttia elämästä? Kerranko se kirkko sekunneissa otin laskuja. Ja kerranko sitä käy Buffalossa syömässä, niin parempi se on silti syödä hyvin. Ei edes mäkkiä löytynyt vaikka Buffalossa. Siis se on niin parasta, mitä tässä voi olla se, että vaikka me kierreltiin monta korttelia, me ei löytyi yhtä ainutta McDonald's. Mä niin rukoilin sitä, että sitä ei löydy ja sitä ei löytynyt tällä kertaa. Yleensä päättyy nämä reissut siihen, että se iso keltainen M päättää sen kohtalon. Mikä hyvä, niin oli tosiaan nuo autot, niin käytiin kaupassa kerran niin autolla ja se oli kyllä luksusta. Helpotti aika lailla kummasti kaupassa käyntiin. Sai tavarat kotipihaan asti. Missä oot? Kasassa. Kasassa. Tällä kertaa ei haittaa, vaikka kärryt on täynnä tavaraa, nimittäin kun on auto, niin voi ihan huoletta kasata ne tuohon, koska tietää, että ne menee aika vaivattomasti kotipihaan asti. Arjen luksusta täällä. Siinä meni viimeinen croissantti. Samppa ajatteli alkaa croissanttilakkoon. No niin hyvin. Mutta täytyy nyt lopettaa, koska olisi se vähän noloa, että rupesi vielä lihoamaan.